Tervehdys jälleen. Tämä ohjelmasarja on Parantakaa sairaat ja käsittelee raamatullista parantumista. Ja erityisesti näissä jaksoissa myöskin rukoillaan sinun puolesta, että sinä voisit parantua. Sinä voisit kokea Jumalan käden sinun ylläsi ja saisit kokea terveyden sinun vaivastasi, sinun kivustasi. Onpa tuo vaiva sitten ollut kuinka pitkään tahansa sinun elimistössäsi, niin Jumalalla on kaikki valta ja voima ja tahto myöskin kohdata sinua ja parantaa sinut. Oikein kehotan sinua katsomaan myös noita aikaisempia jaksoja, käy niitä arkistoista katsomassa tai nettisivulta jarnopiipponen.fi, sieltä löydät myöskin kaikki jaksot. Ja rohkaistu ja vahvistu näiden lyhyen jaksojen kautta siitä, että Jumala todella on avannut taivaat sinua varten, että sinä voisit parantua vaivastasi. Tänään me katsotaan Raamatusta Markuksen evankeliumista luvusta 8 ja jakeesta 22 eräs tilanne ja paikka. Täällä sanotaan näin. He tulivat Betsaidaan. Siellä Jeesuksen luo tuotiin sokea mies ja häntä pyydettiin koskettamaan tätä. Hän tarttui sokeaa kädestä ja talutti hänet kylän ulkopuolelle. Sitten hän sylkäisi miehen silmiin ja pani kätensä hänen päälleen ja kysyi, näetkö mitään? Mies katsoi ylös ja sanoi, näen ihmisiä, näen ikään kuin käveleviä puita. Sitten Jeesus pani uudestaan kätensä hänen silmilleen ja nyt mies näki tarkasti. Hän oli parantunut ja näki kaiken aivan selvästi. Jeesus tekee tällaisen ihmeen ja tunnusteon tälle sokealle miehelle parantaen hänen. Mutta oletko koskaan miettinyt sitä, että Jeesus rukoilee tässä kaksi kertaa ennen kuin tuo näkee totaalisesti tämä mies? Ensin hän näkee aivan niin kuin siellä niin kuin aivan niin kuin käveliviä puita olisi nämä ihmiset, joita hän ensimmäisellä kerralla näkee, ja sitten toisella kerralla vasta hän näkee kunnolle. Ja tämä raamatupaikka, miksi valitsin sen tänään tähän aiheeksi, niin haluan rohkaista sinua, että jos olet ollut rukouspalvelussa, olet joskus kokenut Jumalan kosketusta sillä tavalla, että sinun vaivaasi on tullut helpotus, mutta se ei ole kokonaan lähtenyt. Ja ehkä olet jäänyt sitten miettimään, että miksi Jumala ei tee kokonaisvaltaista työtä minun kohdalla. Niin jos Jeesus joku kerta joutui rukoilemaan kaksi kertaakin tämän sokean puolesta, että hän parantui totaalisesti, niin älä sinäkään luovuta niin herkästi, vaan ole päämäärätietoinen siinä, että tulet yhä uudestaan ja uudestaan rukoiltavaksi ja ole varma siitä, että Jumala vie työnsä päätökseen. Niin kuin se vei tämän sokean kohdalla tuolla Betsaidassa, niin hän tulee viemään työnsä päätökseen myös sinun kohdallasi. Ja sinä, joka tykkäät rukoilla myöskin sairaiden puolesta, älä sinäkään luovuta helposti. Jos vaikka näet omassa seurakunnassasi tai ystäväpiirissäsi ihmisiä, jotka eivät ole parantuneet, vaikka olet rukoillut heidän puolesta, niin jatka päämäärätietoisesti rukousta heidän puolestaan. Ole sinnikäs, älä luovuta, vaan ole niin kuin pitkäjänteinen tässäkin ja julista Jumalan sanaa niin kauan, että näet tuon parantumisen tulevan. Haluan kertoa teille yhden esimerkin tästä, kuinka Jumala parantaa useamman rukouksen kautta. Kerran olimme tuolla Forssan kaduilla kohtaamassa ihmisiä ja kohtasimme erään tytön, jota hevonen oli potkassut selkään. Ja tuo tyttö oli ollut 4 vuotta kipeä, ei päivääkään ilman kipuja. Ja lopulta sitten kysyimme, että saammeko rukoilla tämän puolesta, että Jumala voi sinua koskettaa ja Jumala voi sinua parantaa. Ja niin sitten saatiin lupa laskea kätemme hänen päälleen ja siinä rukoilimme ensin lyhyesti hänen puolesta, käskimme kipuja lähtemään Jeesuksen nimessä. Ja sitten tyttöltä kysyttiin, että helpottiko olo, muuttuko jotakin. Ja hän sanoi, että ihan niin kuin vähän olisi parantunut, että ihan niin kuin ei olisi niin kipeä kuin aikaisin. No sitten sanoi, että hei, tämä on normaali, että me rukoillaan toisen kerran. Ja rukoilimme toisen kerran hänen puolestaan ja käskimme taas Jeesuksen nimessä kaikkia kipua ja vaivaa lähtemään. Ja nyt hän huomasi jo selkeän eron tuossa omassa selässään. Ja hän taivutteli itseään ja kokeili ja sanoi, että tuolla ihan pieni kipu vielä tuntuu. Ja sitten me rukoiltiin 3. kerran vielä. Ja tuon 3. rukouksen jälkeen hän ei löytänyt kipua selästään, vaikka taivutteli kuinka ja väänteli ja käänteli kuinka. Jumala odottaakin oikein, että me ollaan periksi antamattomia, me halutaan nähdä se, mitä hän on sanassaan luvannut. Raamattu sanoo, että hänen haavojensa hinnalla meidät on parannettu. Se on jotakin, mitä on jo tehty meidän puolestamme. Tänään haluan julistaa sinulle ja rohkaista sinne oikein sisareni ja veljeni siinä, että jos
parantuminen ei ole tullut vielä 100-prosenttiseksi sinun kohdallasi, niin tänään voi olla se päivä, kun sinä saat kokea tuon taivaallisen kosketuksen loppuun vietynä. Julistan sinulle, että Jeesuksen väkevässä nimessä, hänen haavojensa hinnalla, tulee terveeksi juuri nyt. Ja katso vaikka uudestaan tämä jakso ja ota toisintona oikein nämä sanat ja vahvistu siitä, että Jeesus on sinun parantajasi. Jeesus on tullut sinua varten, että sinä saat nauttia elämästä terveen ja sinä voit jakaa tuota lahjaa eteenpäin, kun sinä saat kokea parantumista, ala rukoilla toisten puolesta, välitä sitä Jumalan siunausta myös muille, jotka vielä sairastuvat ja jotka ovat kipeänä. Äläkä luovuta edes silloinkaan, vaikka joku kipu ja vaiva sinulla olisi, rukoille silloinkin toisten puolesta, sillä kun sinä siunaat jotakin, sinä itse tulet siunatuksi. Jeesuksen nimessä ole parannettu, ole terve, nähdään taas. Moikka! Ja julista Jeesuksen Kristuksen nimessä, hänen maahan vuotaneessa veressään, hänen ylösnousemusvoimansa, koskettakoon sinua ja parantakoon sinut täysin. Tule terveeksi. Kipeän palvelutyötä voit seurata nettisivuilla jarnopiipponen.fi. Voit myös tykätä Facebookissa sivustoa Jarno Piipponen Ministry.